Maailmassa on aitoja ja epäaitoja asioita. Minä olen aito, tuo ei ole. Ah, kylläpäs vain olenkin, ja sen lisäksi mulla vielä avoin, hellä ja katumaton. Ja. No, sehän on uutta joenpeltoa, Dorka. Suoraan sammatista, kuten tämä aito Eliaskin. Liity suureen suomalaiseen kirjakerhoon. Saat kirjoja 500 markalla veloituksetta. Maksat vain postikulut 24 markkaa. Ja lukeminen kannattaa aina, Dorka.